Tänään haluan kertoa kaikille tietokoneista kiinnostuneille tärkeästä aiheesta, OS2 Varpista. Vaikka nimi Varp ei vielä sanoisi paljon, voin luvata, että seuraavien 15 minuutin kuluttua katso tietokonettasi aivan uudella tavalla ja näet sen mahdollisuudet tehdä elämäsi mukavemmaksi ja työsi tehokkaammaksi. Tässä ohjelmassa tulet näkemään, miten helppoa ja hauskaa henkilökohtaisen tietokoneen käyttö voi parhaimmillaan olla, kunhan sinulla on OS2 Varp. Aloitetaan. Moikka Janina. Moi. Teks mitä nää on? OS2-koneen Varp. Mä oon kyllä kuullut tästä jotain. Tää on kova juttu. Mä pari viikkoa sitten ostin tää itselleni ja nyt tulee surffailu internetissä, lähettänyt pakseja, käynyt tietopankeissa, tehnyt tekstejä, laskenut taulukkolaskintaa ja kaikki. Wow. Haluatko kokea? Kai. Teks mitä? Sulla on tässä ihan, ai sun tämmönen käytti. Kuule, asentaa tää uusi päällyttää. Se on helppo homma, mä autan sua. Lähet tossa. Siitä on parempi. Meillä on kaksi levykettä vaan. Se lukee asennuslevyke, se sisään ja käynnistä koneen uudestaan. Puuttaa sen, niin se lähtee liikkeelle. No nyt mulla on asennuslevykkeet sitten ajettu ja tää oli se vaihe, että jos on niinku tavallaan aloittelija, voit valita helpon asennuksen, me ei tarvitse vastailla minkään kysymyksiä, se menee itsestään eteenpäin. Tai sitten jos on pitemmälle päässyt, niin voit mennä mukautettuun asennukseen, että se kyselee kaikemman ihminen juttuja. Mutta mä luulen, että heitä helppo asennus, niin päästään okay. Helpommalla. Joo. Kiitos lähtee. Käynnistäytyy asennukseen ja sen jälkeen me laitetaan sen tää CD-rommi sisälle, eli laitetaan ensin tää käyttöön. Tää on samalla kun CD-soitti, toi ja laitat koneeseen. Ja ei sinä sitten mitään, lähdetään kahville, kun se sisällä. Kiitoksia kahvista, Janina. No, eipä kestä. Mitäs täällä? Aha, täällä alkaa olla jo aika valmis. Mitä sä oot muuten tehnyt yleensä tällä koneella? No kato, enhän mä pystynyt paljon mitään tekemään, koska tässä ei ole ollut näitä erikoisuuksia, lisätään se surffaa internetiä vaikka mitään. Toivotaan, asennetaan oma kunto. Innoissaan jo, odotaan. Valitsi, että tuo kirjoitin tuosta, niin laitetaan tuo tulostin toimimaan mun järjestelmässä. Okay. Siitä. Mitä? Ja valitsi sieltä sitten Lexmarkin. Sulla näyttää olla Lexmarkin tulostin. Otetaan L, niin sitten. Joo, se suoraan sinne ja valitsi siitä tuo Lexmarkin tulostin. Noin. Otetaan se OK. Sinne menee. Ei oo, kato. Nyt menee tää loppujärjestelmä sisään ja seuraavaksi mennään bonuspakkiin ja sitten asentaa nää kaikki sitten ostin mukana tulevat, mitä täällä tulee, pakkia, internettiä ja kaikkia muuta tämmöistä. Saat niitä ohjelmia. Vau, wow. Mä pääsin turpailemaan tervetuloa. Joo. Joo. Tässä on parasta se vielä, että ne kaikki vanhat tuossa säilyy, jos sulla semmoisia siellä on. Tää ei tuhoa mitään. Nyt me saatiin asennettua sitten tää järjestelmä kuntoon. Mitäs näytät? No okei, mielenkiintoista. Hei. Mennään muokkaamaan vähän tuota sun ympäristöä. Laitetaan vaikka, laitetaan tämän paketin kuvaa siihen keskelle. Okei. Okay. Sitä voi räätälöidä ihan miten vaan. Elikkä painat oikean puolimmasta, valitset asetukset sieltä. Ja pääset räätälöimään tätä ympäristöä. Just, otetaan tuota näin. Taustaa muokkaa. Ja sieltä otat värin pois päältä, niin saat erilaisia kuvia näkyy. Nyt tässä on tää. Tässä olis tää, joo. Valitaan se. Elikkä tulee tää ruudun, niin se tulee taustalle näkyviin. Siellä se on. Mennään asentamaan sitten niitä erilaisia ohjelmia sulle. Faksoftat ja tekstin käsittely sun muu. Se asennus lähtee silleen liikkeelle, että valitset tuota tuo CD-romin kuva. Paina kerran vasemman puolen. Nyt se lähtee lukemaan sitä asemaa ja näyttää sen sisällä. Sieltä löytyy sitten asennus. Klikkaat kaksi kertaa tätä installia, niin se lähtee asentamaan tätä pomosta. Siinä se. No niin, nyt on sitten asennettu järjestelmä ja bonuspakki koneeseen. No niin. Nyt olisi kuullut, että aika näyttää jotain repäisevää. Mitä? Siellä on internettiä, siellä on multimedia, mitä sä haluat nähdä? Näytäpä joku video. Video? Mutta käynnistä tuosta. Paina tuota play-näppäintä, niin kuin ainakin mangassa tai videonauhurissa, siitä se lähtee käyntiin. No. Aika hakea. Vähän aaveita. Wow. Thank you.
vähän enemmän kuin patiantti. Aika uskomaton se kuule. Mä oon tosi mahtava. Saanko tää? Ole hyvä. Mä ottan itelleni uusi. Kiitos. Tervetuloa. Ai, tervetuloa. Kuus bisnekset. Siinähän ne menee, mutta tarvitsisin vähän tehokkaammat ja monipuolisemmat toimistohjelmat koneeseen. Jaa, mulla olisi tuossa koneeseen asennettuna vartti ja bonuspasti. Haluaisitko tutustua niin? Voisin tutustua, onko se helppokäyttöistä monipuolista. Itse palaat, niin katsotaan. Parempi, että itse kokeilet, mä voin vähän avustaa sua tästä vieressä. Me voitaisiin kokeilla jollakin mikrofonia. Selvä, lähdetään taulukon tekemään. Elikkä tuossa on taulukko, pohja. Siitä voit ottaa hiiren oikeapuolemmaisella näppäimellä kiinni ja siirtää tyhjän pohjan tänne tyhjälle alueelle. Vaat työstämään sitten vain arvoja taulukkoon. Voit vaikka laittaa sen tämän vuoden kuukausi, 1.95 ja niin edelleen. No niin, nyt on kaikki sitten tämän vuoden tulokset siihen työdessä. Siirretään seuraavaksi käyrä siihen. Elikkä aktivoit kaikki nämä luvut, mitä sen käyrään haluat, hiirellä. Sen jälkeen klikkaat vain tuolta graafista kuvaaja, niin jo piirrät sitten sen alueen, mihin se kuvaajan pitäisi tulla. Siinä se on, ei tuon kummempaa. Elikkä seuraavaksi sitten varsinainen kirja. Tuossa on valmiita asiakirjapohjaa. Voit ottaa yhden siitä taas itsellesi auki ja lähteä täyttämään sitä. Pitäisikö hakea osoite ensimmäisenä? Elikkä avataan osoitekirja. Löytyy sitä Wordsin alta. Ja puhelin osoite muuttuu, on avaa sen kautta. Ja siitä sitten otat haluamasi osoitteen ja siirrät sen tuonne asiaan. Sitten haetaan se taulukko. Eli mennään sinne taulukkolaskennan puolelle. Ja aktivoidaan se kaavio. Painat Ctrl vaihtonäppäimen pohjaan. Hiiren oikeapuolemmalla näppäimellä kopioit sen taulukon tuonne asiakirjaan. Nyt se löytyy tätä asiakirjaa. Kuinka tämä paksataan vaikka lukko? Se on helppoa, eli siirrät vähän ylemmäs sitä asiakirjaa. Ota tuolta asiakirjasta kiinni hiiren oikeanpuolimmaisella näppäimellä ja siirrät asiakirjan tuonne alas faksin päälle. Tiputat sen siihen. Siinä käännettyy samalla faksiohjelmisto. Nyt sinne pitäisi työttää sitten puhelinnumero, mihin se faksi lähetetään. Ja otetaan puhelinluettelo auki. Ja sieltä voidaan valita sopiva numero. Sitten meikäläinen Erkki. Numero on siinä 2 kertaa klikkaa, niin siirtyy se numero tänne. Ja sen jälkeen painat vain lähetämään päätä. Ja faksi lähtee. Se tulostaminen on sitten yhtä yksinkertaista. Otat jälleen kerran asiakirjasta kiinni tuolta. Oikealla näppäimellä siirrät asiakirjan tulostaminen päälle. Tiputat sen siihen. Sen jälkeen se tulostuu automaattisesti vieressä olevan tulostaminen. Mitä pidit varpille? Kiitos, näyttää oikein hyvä. Hyvä. Mulla olisi tullut tässä yksi varppipaketti. Pistä omaan koneeseen ja testa lisää. QS2 Warp on kaikki mitä tarvitset. Helppo pika-asennus auttaa sinut alkuun. Voit ajaa DOS, Windows ja OS2 ohjelmia luotettavasti, nopeasti ja samanaikaisesti. Saat tietokoneestasi irti täyden 32-bittisen tehon. QS2 Warpin mukana on ainutlaatuinen bonuspaketti. Sen ohjelmilla teet tekstiä ja taulukoita, lähetät fakseja, pidät kalenteria, luot multimediaa ja surffaat internetissä. Kaikki tämä on Warpissa valmiina. Samaan hintaan alkaen 695. Koe tämän päivän huimin tapa käyttää tietokoneohjelmia. OS2 Warp, jälleen myyjiltä kautta maan. No niin, Pekka, sä oot käynyt aikaisemminkin internetissä ilmeisesti. Joo, mä oon jonkun verran kyllä pyörinyt siellä suunnalla. Joo, vain. Meillä on tässä koneeseen asennettua nyt Warp, ja Warpin mukana tulee sitten tarvittavat komponentit. Täällä pääsee sitten ihan loppailemaan tuolla. Joo. Warp ja modemi, niin siinä on kaikki mitä tarvitaan. Miten me tallennetaan tämä juttu? Käännystä tuolta vasemmasta ylänurkasta tuon sisäänkirjoittamisen puhelimen kuvan, niin se nyt se soittaa sitten, soittaa tuonne puhelinverkkoa pitkin maailmalle ja kirjoittaudut siinä sitten tietokoneeseen ja pääsetään tämän koneen kautta. Tämä hoitaa kaikki niin käytännössä automaattisesti. Joo, joo. No niin, nyt kun me ollaan kirjoittauduttu sitten sen internetin sisälle, niin voitaisiin käynnistää tuo surffailutyökalu. Tässä Warpin mukana tulee tämmöinen Web Explorer, jonka avulla sitten tämä varsinainen liikkuminen se internetissä tapahtuu. Oletko käynyt presidentin
Yhdysvaltain presidentin kotisivuilta. Oletko sitten katsonut? En oo. Sä voit näyttää. Se on varmaan tuolta auki, joo. Laitetaan vaan tuo osoite tuohon nainen. Kirjoitat tää internet-osoitteen siihen. Joo. No. Ne voit pikkasen olla niin hitaat nää linkit, mutta... Ja sieltä on tulossa siinä, kun se näkyy tosiaan. Joo, joo. Voitais sillä aikaa käynnistää toinen webi ja lähteä tekemään jotain toista hakua. Joo, ei tarvii. No, mun käydä katsoa, että se on sun kotisivuilta tuolta noin. Ja nyt sillä aikaa, kun se hakee sun kotisivua ja toinen noista webeistä hakee sitä valkoista taloa, niin voitais käynnistää Doomi tuossa yhtä aikaa. Mut telakki tässä samaan aikaan. Tätä on monia jo. Elikkä... Sulla on kaksi webia auki ja kolmannessa ikkunassa on nyt Doomi käynyt yhtä aikaa. Sieltä lähti Doomi liikkeelle. Mitä pidät Warpin käyttöliittymä? Tää on aika asia. Se on helpoin tapa turpailla internetissä. Siitä täytyy vähän vaikuttaa. Hei, moi Petri. Ciao Jussi! Hei, mitä sä puuhat? Mä teen tässä multimedia, tai oikeastaan opiskelee, mä oon tätä aikaisemmin paljon tehnyt. Mulla on toi digitaalista kuvaa ja ääntä. Joo, ja voi kuunnella CD-levyjä ja... Wow. Haluatko nähdä, mä oon tehnyt mä tänne? No näytä vaan. Vähän vielä, lähdetään tää ensin kattoo digitaalista ääntä. Täältä lähtee musaa. Noin. Hei, tossa on ihan hyvä rytmi. Monta on vanha pankkiä. Yes. Tossa on varmaan tää kuvattua. Joo, vähän vielä. Se lähtee taas tuolta, digitaalisen kuvaa ja... Pana pleitä niinku mankasta, niin... No ei, katsokaa papukaa ei oo. Kato, tsampa, on kesä tulossa. Hetki, mä en oo kyllä ennen käyttää, mutta voisin mun kokeilla. Osaatko se? No kyllä mä luulisin, mä oon jotain tehnyt ennenkin. Kokeile. Hei, mä voisin näyttää, että mulla on tuolla CD-ROMilla yksi tommonen aika kiva animaatio. Tai tuon digitaaltu kuva, niin... Panna toinen tosta eka tieltä pois. Ja sitten tuossa noin. Ihan klikata tuonne elokuviin ja... Sit tossa noin. Janina? Joo, Janina. Kyllä sen tiedä. Janina, joo. Okei, okay, no kyllä. Joo, on tavattu. Ihan tosi. Oli hitti vielä, kyllä tekis munkin kuule mieltä tavata Janina. Oli vähän köyhä, kun ei ollut ääntä, niin kuin mulla oli äsken tuossa. Ai, sulla oli ääntä. Hei, kyllä mäkin tuohon varmaan pystyn. No. Panas, toi nyt menee tosta puolella. Mä voin kertoa, että sä saat sen tolla. Mä oon mitään kokeen. Okei. Okay. Eli, sitten avaat tuolta failin, otat sen. Janina, kuvaan sieltä. Okei. Okay. Sitten avaat uudestaan faili, tiedosto sieltä ja tuo aha. Äänitiedosto on auki. No, on tässä mun tausta. Tausta pitää. Vähän lentää. Sitten vain yhdistä. Hei, tämähän on sit... Kyllähän mä tää pystyn. Ei sit vaikka mä oon... ei tää niin hankala. No niin hei, sit varmaan tallennetaan joo. Se on tallennettavaa nimeä. Just. Panna sille vaikka tuosta uusi nimi. Okay, sinne menee. Katsotaan miltä se näyttää. Sitten käyn. Tämähän toimii, se on tosi hyvä homma. Mä sanoin sulle meen. Oikean käyttöjärjestelmän valitseminen on tärkeää, jotta saat mikrostasi ja sen ohjelmista enemmän iloa irti. OS2 Warp on maailman ostetuin, aito, 32-bittinen PC-käyttöjärjestelmä, tehokkain tapa hyödyntää tietokonetta. Voit käyttää useita ohjelmia samanaikaisesti, olivatpa ne sitten DOS, Windows tai OS2-ohjelmia pelit mukaan luettuna. OS2 Warpissa on muutenkin valmiina kaikki mitä tarvitsee. Se mukana on täysin ainutlaatuinen ohjelmapaketti, bonuspaketti. 10 valmista ohjelmaa, joilla voit tehdä tekstiä, taulukoita ja luoda multimediaesityksiä. Tai sitten voit lähettää ja vastaanottaa sähköpostia ja fakseja suoraan koneelta. Ja tietysti surffailla internetissä ja muissa tietoverkoissa, kunhan sulla on modemi käytössäsi. Tutustu siis OS2 Warpiin, tämän päivän huimimpaan tapaan käyttää tietokonettasi lähemmän OS2 Warp jälleen myyjän luona. Ciao!